Huomenta! Mä ajattelin tänään kuvata vähän tämmöstä My Day-videota, niin tervetuloa seurailemaan mun päivää. Tosiaan mun aamu alkoi siis sillä, että mä lähdin oikeastaan suoraan sängystä kohti psykiatria, koska neiti ei oikein jaksanut herätä, niin tää oli nyt vähän tämmönen nopeampi lähtö sitten. Oli semmoinen tunnin käynti ja nyt äkkiä sitten kotiin vähän tekemään aamupalaa. Eli tein tosiaan siis ihan mun perus aamupalan. Keitin kaurapuuroa, sit siihen päälle raajuustoa ja vähän marjoja. Sitten piti tietty kissoille antaa vähän raajuustoa tosta ennen kuin mä voin sitä omalle lautaselle laittaa. Nämä on siis sellaisia nämä vauvat, että nämä siis syö kaiken, mitä eteen siis annat, ja raajuusto etenkin siis niin best of the best. Sitten olikin jo aika vähän laittautua ja alkaa valmistautumaan lähtöön. Seuraavaksi mä ottaisin sitten vauvat mukaan ja nyt taisi ajamaan kohti Poria. Operaatio on tietty saada sitten valjaat paikalleen teille. Katsotaan, miten siinä onnistun. He on siis ennen ollut vallan ilman valjaita, kun he on ollut tuolla kopassa vaan, mutta nyt mä ajattelin testata heille valjaita. Katsotaan, miten tämä tästä nyt sitten etenee. Sitten lähdetään liikenteeseen. Päästiin nyt perille. Ja oli niin nätisti taas koko automatkan, että mä en kestä. Ollaanko me perillä? Ollaan. Niin ollaan. Pääsette mummulaan. Pääsette. Kyllä. Me päästiin mun porukoille ja sit mä aloinkin valmistautumaan treeniin. Vähän söin ja let's menoks. Mulla on tosiaan tiedossa valmentajan kanssa jalkareeni. Tänään sai kyllä nöyrtyä treenissä neiti. Jalkatreeniä. Ei voi muuta sanoa kuin, että olipas raskas. Siis tosi hyvä treeni, mutta todella raskas. Pienet rakkaat. Sitten mä pääsinkin jo kotiin ja tässä näette 2 kerjäläistä, kun äiti tekee ruokaa, niin heti kerjäämässä. No hei rakas, no hei, no hei. Vielä Arpiselle tänne pihalle, aika kylmä. Joo, kellokin on aika paljon. Jotenkin tuntuu, että tosi niinku vikkelään mennyt tää päivä. Ihan niinku tosi äkkiä. Tullaan vähän juttelemaan vielä niinku tästä tässä kävelyaikaa, että jotenkin tänään on ollut taas tosi vaikea päivä tämän ahdistuksen kanssa. En tiedä, no tietty varmasti vaikuttaa toi, että oli se psykiatrikäynti. Nämä on jotenkin tosi raskaita ja niin, tietty kun tarvii puhua asioista, mitkä on niin tosi vaikeita. Jotenkin ollut taas niin kaikki pelkotilat jotenkin tosi isosti läsnä. Tosi vaikea silleen rauhoittua ja silleen olla vaan niiden ajatusten kanssa. Nytkin jotenkin tässä kävelyllä mä yritän vaan silleen ajatella, että hei, että mä saan niinku kävellä tässä ja mä näen mihin mä menen ja jotenkin yrittää olla niinku just kiitollinen siitä, että on terve ja saa tehdä niinku oikeasti sitä, mitä haluaa, mistä tykkää. Nämä on jotenkin tosi vaikeita oloja ja lähes niinku, tai no ei edes lähes vaan päivittäisiä oloja. Välillä isommin, välillä pienemmin. Jotenkin tänään on ollut niinku tosi vaikea päivä. Että ehkäpä tää kävely tästä auttaa. Saa ajatuksia vähän muualle ja raitista ilmaa. Huomenta. Mä en sitten enää eilen illalla jaksanut kuvailla mitään ihmeellistä. Oli aika rauhallista. Katteltiin jääkiekkoa ja syötiin ja perusiltahommia. Ja nyt mä söinkin tässä sit aamupalaa ja aloin valmistautumaan päivän treeniin. Kotiin.
Mä varmaan nyt lähden salille tekemään aerobisen. Ja sen jälkeen todennäköisesti tuun syömään ja suihkuun ja sitten ajattelin katsella Suomen peliä. Ajattelin vielä tulla lopettelemaan tätä videota. Sain iltahommat tehtyä, söin iltapalaa ja nyt katselen vielä pelin loppuun. Katsotaan miten tässä käy. Mutta kiva, jos katsoit tähän asti ja nähdään taas sitten seuraavalla videolla.